Tänään on koko viikon tyylisin koulupäivä, koska meillä on eka 3 tuntia kässää ja sitten meillä on tunti hissaa ja sitten meillä on tunti bilsaa. Bilsa on ihan ok kiva, mut muut ei. Niin sä otit ne sinne sun kätteis. Häh? Sä otit ne sinne sun kätteis. Nyt yksityinen ja lopeta toi kuvaaminen. Sitä, että se oikea silmukka sujuu hyvin. Joo. No kerro. Teillä on laseja, kun ajoin eri kelkalla, niin nähdään nyt silmille. Ja se aiheuttaa tuota levottomuutta. Kyllä. Selvä. Voi samoin. No niin, silmälaseja sen jälkeen nyt tulee. Teet kireitä. Teet kireitä! Älä poista, toi on just tosi hyvä. Kommentoikaa, jos mä oon teidän mielestä hyvä tässä. Ja mistä vielä on myös peukku pysty? Kommentoikaa, jos mä oon teidän mielestä hyvä. Itten mielestä on todella hyvä. Ringe! Mä en suu. Kukaan sulle on vaatille? Sä olet hyvä, Roosa. Mua ei saa sitä kuvaa. Lopeta! Ei tää sun! Oli kiva. Sä sanot siihen videolle, että sä varastit ton. Niin. Varas! Noniin, me tultiin nyt tanssitreeneihin ja joo. Meillä on tässä nyt vähän reilun tunnin treenit. Ja, joo. Meillä loppui just tanssitreenit ja nyt me lähdetään kaikki kotiin. Ja mä kävelen. Mä menen autolla. Okei, elikkä nyt oisit vuorossa tän mysteeripaketin avaaminen. Ja ekaks mä haluan kertoa teille, mitä se mysteeripaketti sisältää. Ja mysteeripaketti on Junkyardilta, eli Junkyardin vaatteita sisältää. Ja nyt mä saan teille tässä näin alekoodin. Ja alekoodi on Leevi15 isolla kaikki ja yhteen. Ja se antaa sulle -15% yli 50€ tilauksista tammikuun loppuun asti. Ja ei koskaan ole tuotteita. Tai ensin aina nostetaan yksi vaate täältä ja sitten esitellään. Ja otetaan täältä ensimmäiseksi. Otetaan ensimmäiseksi tämä. Tältä näyttää päällä. Tosi hyvän kokoinen, just sopiva. Tääkin tulee ihan varmasti super hyvään käyttöön. Esimerkiksi tätä Junkyardilta tilattua Filan paitaa mä oon käyttänyt ihan superisti. Ja tuon varmasti käyttää tätäkin. Niin kuin on muitakin vaatteita käyttänyt, mutta sitä mä käytän melkein joka päivä. Sitten otetaan seuraava vaate. Ja seuraava vaate on tästä näin. Valitettavasti näitä mä en näytä mun päällä, mutta Calvin Kleinin 3 kappaletta bokserit. Tuossa videon alla on linkki näihin kaikkiin vaatteisiin. Jos aiot tilata jotain, niin me ihmiset saa sen linkin kautta ja sitten mäkin hyödyn siitä vähän. Eli saadaan kaikki vähän hyvää juttua. Just niin. Sitten otetaan seuraava vaate. Seuraava vaate. Tää on ehkä asuste enemmän. En mä tiedä, on tää varmaan... Joo, asuste varmaan. Eli pipo. Eli tällainen Sweet KPTS pipo. Harmaa. Sitten siinä lukee eessä punaisella Switch KPTS. Tältä näyttää tää pipo, josta sun mielestä sopii mulle, niin kommentoi alas. Ja sit otetaan seuraava vaate. Seuraava vaate on The North Facein huppari. Mä oon halunnut kauan jotain North Facein niin kuin vaatetta. Mä olisin halunnut sellaisen niinku kollegeen, koska on pian kollegeita tosi paljon. Mutta mä halusin nyt sit jonkun tilata ja siellä ei ollut just mun kokoa kollegeen. Ja nyt sovitetaan tää.
just sopiva ja tää on justiinsakin sopiva ja todella mukavan tuntunen kangas mun mielestä. Ja tällainen on siis näin päällä. Sitten takaa. Okei, eli tää on tällainen. Sitten otetaan seuraava. Täällä on jäljellä vielä kaksi sellaista juttuja, mitä mä oon kaikista eniten näistä vaatteista ottanut. Ja ekaksi me otetaan tällaiset housut. Siis tällaista farkkukangasta olevat kamohousut. Mulla on vähän sellainen tuntuva, että ne on ehkä vähän liian isot mulle. Mut testataan. Okei, eli tässä. Nää on kyllä niinku just hyvät. Nää oli liian isot, kun kun näitä ei ollut käärinyt. Mut kun mä käärin noita, niin nää on just hyvät. Mä en oikein tiedä, onko näistä hienommat, että ne on tuolle niinku valkoiselle puolelle käännetty, vai niinku, että tälle puolelle ne on vaan niinku silleen. Mut nää on mun mielestä ihan superkivat. Ja onneksi onkin, niin nää tulee käyttöön. Ja joo, otetaan sit seuraava, eli viimeinen tuote. Eli viimeinen tuote on tällainen liila karvatakki. Ja nyt pistetään tää päälle. Okei, mä oon tästä ihan super innoissaan, joten nyt te saatte nähdä. Oh my goodness, tää on mun mielestä ihan super hieno. Ja lämmin, koska mä halusin just tällaisen lämpimän paidan, mitä voi nyt pitää, kun on kylmä. Ja sitten kun täällä on vaikka kollege alla vielä, jos tähän mahtuu, niin sitten täällä pystyy mennä ihan uloskin, koska tää on ihan sikalämmin. Ja joo, siinä on ne vaatteet tällä kertaa. Huomenna tulee sitten uusi osa taas MyWeekistä, joten pysykää linjoilla. Se olisi sitten, että heippuli, heippuli, hei, jei, vei!